Siis oothan sä laittanut sen boolin? Joo, mä just sain vaan miksi se on tosi hyvä. No siis tietenkin. Niin ja hei, muistat tilata ne pizzat? Eiku niin joo. Ja hei, se vegan pizza Liisalle. Joo, mä yritän muistaa sen. Ja ootko sä laittanut jo sen suklaaputouksen päälle? Joo, mä just oon laittamassa sitä täällä päälle. Okei, okay. Näistä tulee ihan parhaat bileet ikinä. Niin tuleekin. Näistä tulee ihan parhaat bileet ikinä. Niinpä. Siis ne Ellun ja Saaran bileet, ne oli niin tylsät. Ne oli ihan sairaan huonot. Ne oli ihan lein. Ja mä muuten kutsuin sen Markuksen. Miksi? No koska mä uskon, että se tykkää susta. Niinpä. Siis mä oon nähnyt, miten se kattoo mua. Mm-hmm. Onks tää hyvä? Joo. Äiti soittaa. Moi. Ai hä? Sitten ajattelin, että on peruttu. Siis joo, on meillä kaikki hyvin. Siis te olette tulossa tänne. Siis joo. Me mennään katalle. Joo, moi. Siis mitä me nyt tehdään? Meillä on tunti aikaa ennen kuin vieraat tulee. Me on pakko siivota nää. Heitä nämä tos. Joo, mä tarvitsen. Paikan. Mä käyn nyt kattoo siellä. Niin hommassa kaikki muut jutut. Okei, lähetä sit tekstarilla se paikka. Nähdään varttia vai? Joo. Moi, onks tässä käyttäjän kuva? Juu, tulossa. Kasiko-telkkari. Sitten tuolta meiltä löytyy tommonen disco, alusta ja pallo. Ja tuolta tietenkin jakutsi ja juu. Joo, tuota. No, sori, mä kyllä ajattelin, että olisi vähän isompi ja no, hienompi. Joo, moi. Mä tulin ne mun croissantit hakemaan. Niin, sehän se olikin, joo. Joo, niin, anna ne. Niin, tässä kävi pikku homma sen firman kanssa. Ei, mä en kiinnosta mikään firma, mä maksan sen. Ai, oikeesti. Kiitos. Onks sä se kämppä jopa vuokrattuissa? Joo, tuolla. Joo, eli tässä on tää. Täällä on kajarit ja tuolla on sitten uima-altaat ja pari 30 pois. Mä kyllä ootin vähän isompaa. Gimme the money! Gimme the money! Gimme the money! Hello! Gimme the money! Just give it! Just take it! Go away! Run! Just take it! Oletko sä saanut sen paikan? Siis joo. Joo, mä löysin sen. Sen mä oon just tässä. Joo, siis mä en kyllä saanut kaiken. Joo. Tekstaa mulle se paikka. Joo. Moikka.
Uima-alla sitten. Lattia ja seinät, ne oli vähän pintaruosteus. Mut siis oliks tää nyt tässä? Joo. Naapurin ääniä kuuluu. Joo, kyllä mä tajun tän ottaa. On tuli koristeita. Mä ostan ne kaikki. Hyväks tää? Mä laitan nää tarjolle. Tässä tulee ihan parhaat bileet ikinä. Siis me Ellun ja Saaran bileet oli kyllä ihan floppi. Mitä jos ei avata? Ei näkynyt.